Tipsi numero 7. Jalkojen rooli downswingissa. Kuten mainitsin, nämä on dynaamisia nämä liikkeet, mutta silti joskus meidän kannattaa miettiä erikseen, mitä tekee ylävartalo, mitä tekee alavartalo, ja kenties harjoitella niitä erikseen. Käydään vähän läpi nyt, että mitä ne jalat siellä tekee. Ollaan kierretty sinne huipulle. Jalat on lähtenyt liikkeelle, alavartalossa on lähdetty liikkeelle. Mihin? Vasen lonkka, hiukan kohti vasenta päkiä. Eli ei pelkästään eteenpäin, ei todellakaan pelkästään taaksepäin, ei ylöspäin, vaan eteen ja alas. Lonkka, vasen lonkka kohti vasenta päkiä. Se, että onko siellä hyvä ajatella vasen päkiä vai vasen kantapää, se riippuu vähän siitä, että mistä suunnasta tästä golfia olet lähestynyt, missä sun swingi tällä hetkellä menee. Mutta jompikumpi ajatusmaailma toimii aika hyvin, kunhan se triggeri on alavartalovoittoinen. Me mennään eteenpäin, mutta miksi me halutaan mennä alaspäin? Sen takia, että sieltä meillä on voitettavissa paljon voimia, niin sanottu ground forces. Eli kun mä saan sen lonkan mentyä alas, niin mä valmistaudun räjähtämään ylös. Kaikki, mikä me isketään maata vasten, me saadaan palkintona ylös sieltä. Miten me voidaan hyödyntää tätä? No esimerkiksi nopeusmielessä. Kun mä meen alaspäin, grippi tippuu. Kun mä lähden nousemaan sieltä ja mun vasen puoli kehoa lähtee nousemaan, mun grippi lähtee nousemaan ylöspäin, kiihdyttää lapaa entisestään. Helppo tapa tuottaa energiaa. Mietitään jotain driveria, todella tärkeää. Käytännössä halutaan saada maksimaalinen mailan nopeus. Miten se voi auttaa meitä myös tarkkuudessa? On se, että mikäli me oikea-aikaisesti osataan käyttää sitä jalkaa, niin me päästään jatkamaan sitä auki kiertymistä paremmin. Jolloin meidän keho jatkaa tämän osuma-alueen sitä auki kiertymistä, eikä suinkaan pysähdy, jolloin kädet joutuu taas vähän ylitöihin ja meidän lavahallinta katoaa. Eli me voidaan voittaa sekä tarkkuutta että nopeutta, kun meidän alavartalo toimii hyvin downswingissä, yleisesti golfswingissä, ja ennen kaikkea se on aloittamassa sitä downswingia tuolta huipulta. Miettikää, laittakaa testiin.